Tuli just kauppa pihalle, hinkakaa kaupasta ottaa jotain evästä, mennään tänne Sääksjärvelle, ottaa aurinkoa, käydään uimassa. Venkko on nyt mun porukoilla, kun niillä alkoi loma. Tosiaan me hinkakaa nyt pari päivää sitten vietetään kaksikeskeistä aikaa. Tänään tosiaan sunnuntai ja huomenna sitten ihan työpäivä. Meen huomenna aamulta kesti oma auto kanssa. Mä oottelen, että se tulee tuolla kaupasta ja mennään tonne rannalle päin. Ja sen jälkeen, kun on kotosilla, niin mä voisin vähän kertoa, että mikä auto sieltä Japanista tulossa. Eli minkä mä itselleni huusin. Semisti on kyllä jengiä täällä. Parkkipaikat on ihan tukossa. Oho. Aurinko on otettu, uimassa käyty ja nyt mennään himaa, tehdään vähän saunaa ja sauna juotavat. Kokeilat jotain tällaista. Sulla mä otin Happy Joe. Ennen kuin mä tästä saunaa meen lämmittää, niin mä voisin nyt paljastaa sen auton, mikä mulle tulee sieltä Japanin päästä. Eli tosiaan tulee siis harrastekäyttöön tää auto. Mä oon tossa pidemmän aikaa miettinyt, varmaan vuosi sitten jo halusin itselleni semmosen turbomanuaalipelin. Nyt jos koskaan pitää hommaa, koska hinnat vaan lähtee Japanin päästä käsistä, niin nyt se pitää viimeistään hommaa, että mulla olisi semmoseen mahdollisuus. Joskus 4-5 vuotta sitten mä ajattelin hommaa itselleni GTR:n 33:n, maksoi silloin Suomeen joku 10 000, mutta en hommannut sitä. Ja nyt mua jälkeenpäin harmittaa tosi paljon, koska niiden hinnat on lähtenyt niin käsistä, ettei niihin ole enää meikäläisellä varaa. Tosiaan nytten on siis ihan R33, 34, 32 turbomanuaalitekniikalla kans aika hyvissä hinnoissaan. Ja jos haluaa semmoisen hyväkuntoisen yksilön, niin se pitäisi nyt niinku viimeistää hommaa sieltä Japanin päästä. Ja samalla on siis Suprat, no Suprat on lähtenyt ihan käsistä. Sitten on niinku Toyotasta Chaser ja Mark 2 ja Cresta, missä on siis yksi itse tämä manuaalitekniikka, niin semmoiset vaihtoehdot mulla oli. Eli yritin huutaa R33 GTST:tä, R34 GTT:tä, ei napannut. Yritin huutaa Toyota Chaseria, Mark 2 ei osunut kohilleen oikein sellaista yksilöä vastaan, ne on vähän harvemmassa, ja Cresta ei ollut niin miellyttävä sitten akavaloiltaan. Niin tosiaan sitten sieltä nappas tommonen Toyota Chaseri, yksi itse GT-tekniikalla. Se on automaattista swapattu manuaaliksi, mutta sille ei ole mulle minkäännäköistä merkitystä. Hinnat niissä menee ihan melkein samoissa luokissa Japanin päässä. Tää on tosiaan 145 000 ajettu. Mä laitan tosta kuvan, näette vähän minkälainen yksilö kyseessä. Eli tossa on tosiaan korisarjaa laitettu, on isompaa väliä, nytintä löytyy lukkoperää Working Vanteetalta. Sitten siellä on Okura Racingin kytkipaketti kiinni. Löytyy varmasti kaikkea muutakin pientä muutosta sieltä vaihdettua osaa. Niihin pääsee sitten paremmin kiinni, kun se auto on itse täällä Suomessa. Pääsee vähän paremmin tutustumaan, että mitä kaikkea siellä on tehty. Näin alustavasti on nää pari kuvaa siitä vaan. Sitten kun mä saan lisää kuvia, kun se sinne satamapuolelle isketään, niin mä tuon sen laajemmin sitten esille, kun mä saan niitä kuvia. Mutta näillä on nyt mentävä tässä vaiheessa. Ei ole alkuperäinen värikään. On ylimaalattu tollaiseksi tummaharmaaksi. Saa nähdä sitten paikan päällä, että minkälainen on sitten livenä. Mut joo, hinnalla ootan, että minkälainen peli sieltä tulee ja tosiaan harrastekäyttöön ja näiden hinnathan koko ajan on jäätävässä nousussa. Mitä mä tossa kattelin, pari vuotta sitten näitä sai vielä varmaan puolet halvemmalla, eli näidenkin hinnat on vaan lähtenyt käsistä. Yksilöstä riippuen hinnat vaihtelee. Tosiaan näillä kilsoilla mä yllätyin, että mä itse sain tän yksilön sieltä. Mun budjetti oli 1 212 000, huutaja venytti sen 1 220 000. Eli Jagellä sain tänkin. Ei siinä, ootellaan ja katsotaan minkälainen kiesi sieltä sit tulee. Nyt mä menen hakemaan puita ja lämmitän saunan ja Hinka tekee tässä ruokaa. Taas on tulitikut loppunut. No ei maahan mitään. No niin, rupeshan syttyä.
Ruoka maistuu ja nyt on saunottu. Heille katsottiin Fast and Furious 1, tänään katsotaan 2. Mä tuossa hitusen editoin video ennen kuin ruvetaan kattoo, mutta me palataan sitten huomisaamulla, kun mä menen autoa väsäämään. No aikaisempaa viitaten, kun mä mainitsin, että Skylineen hinnat on noussut ja sitten Cresta, Markki, Chaserin hinnat on noussut. Mä sanoin siksi ne vaihtoehdot, koska ne on ollut mulla mielessä, eli kaikkien muidenkin merkkien mallit ja kaikki muutkin mallit näistä, mitkä on niinku harvinaisemmat, on tunnetuimpia, niin niidenkin hinnat on ihan hyvässä nousussa ja on kalliit nykyään. Tarkoitan siis sitä, että ei ole nämä ainoat mallit, missä on niinku hinnat nousussa. Ettei nyt kukaan mieti sitä, että miksi mä vaan mainitsin nämä. Mut mä menen nyt tästä tonne työpaikalle päin ja tänään mä heitän sit sitä kittiä siihen brevikseen. Ja sit kun sitä kittiä on levitetty ja se on kuivunut, niin katsotaan teekö meitä pikku juttu siinä vai hoidaks me sitten työasioita. Musta tuntuu, että mulla on niin paljon noita työhommia tällä hetkellä. Ei siinä, lähdetään tähän viikkoon. Tosiaan nyt mä oon aamulla kittaillut tätä brevistä ja tällä viikolla mulla on useampi aamu mahdollisuus tulla tekemään tätä autoa. Toivottavasti mä saan tän hyvälle mallille ja olisi se siistiä, että ennen kuin se Chaseri sieltä Japanista tulee tänne Suomeen, niin mä ehtisin saamaan tän melkein valmiiksi. Mutta toivotaan ja katsotaan, että mitä tää edistyy tässä. Siitä mä oon nyt noita paikkoja hakenut. Tuohon oven puolelle mä olin vaan sitä epoksikittiä heittänyt. Nyt mä laitoin siihen kittiin päälle. Täältä edestä myös. Tuosta on joitakin kohtia haettu. Sitten on sieltä ja takakulma kans. Ja siitä nyt hahmottaa sen, että mitä se tulee olemaan vanteen kanssa. Kyllä sitä vaan odottaa, että olisi valmis. Siinä mä tosiaan nyt 180-pisellä hionun ja mä oon merkannut noi paikat, mihin pitäisi vielä täyttää lisää. Siitä se pikkuhiljaa ja sitten kaikki muutkin kaaret samalla tavalla. Tänään toi hiominen ei edes tuntunut pahalta. Toi takakaari mä tosta hioin, etukaaret, eli täällä puolelta myös. Ja sit tää toinen takakaari, tää on vielä hiomatta. Sitä mä en ehtinyt, kohta rupeaa työhommat. Sitä mä rupeen huomenna aamulla tekemään. Ja sit tosiaan näissä muissa kaarissa on vielä semmosia pieniä paikkakohteita, mitä pitää vielä paikata. Kyllä se siitä hyvin edistyy. Mut nyt työhommia kimppuu. Mulla tällä viikolla tosiaan monta aamua, milloin mä pääsen tekemään autoa, niin mä luulen, että mä saan sen ihan sutkot hyvällä mallille. Se on mukava tulla himaa ja huomata, että täällä on vaan vedetty maat auki, eikä pääse omalle pihalle parkkiin ja eikä ole minkäännäköistä ilmoitusta tullut hyvinkään vedeltä. Mut joo, tällaista ei ole mitään hajua, että mihin iskisi auton. Tai saatika sitten toisen auton, mikä tulee. Tuli tässä samalla mieleen, että eihän tässä ole mitään kulkureittiä edes kävellekään tuolla pihalla. Ei pääse mistään. Lähinnä siis aidan yli. Mulla on ruokakassit benkkumessissa ja pitäis rupea kiipeä aidan yli tosta, että pääsis himaa. Tää kyllä jotenkin, en mä tiedä, ottaa päähän. Kai se on täältä aidan yli mentävän naapuripihan kautta ja tosiaan eka ruokakassit tonne ja sitten pitäis benkku kippaa tosta yli. Saa nähdä mitä toi Inka keksii sitten. Benkku, herätys. Auto nyt jää siihen. En tiedä mihin Inka laittaa sit se auto. Tummusili. Noin. Tää on jotenkin fiksusti ajateltu. Katsotaan jos mä jonkun kohan tosta aidasta saa napattu auki. Inka pääsee sit ihan normaalisti tulee sitten himaa. Käydään kurkkaa jos sais jostain ton aidan poikkastuu. Otin nyt sit ton aidan pätkän tosta irti, että pääsee sit liikkuu omalle pihalle ja sitten sisälle. Ei tarvi kiipeä sitten yli aidan. Mutta pääsee nyt ainakin jalkasi tosta. Eiköhän tän kanssa eletä. Mutta hei, mä tosiaan sain lisäkuvia Chaserista. Mä aion iskee yhden kuvan ton Instagramin puolelle. Sitten tosiaan vähän parempaa kuvaa, että minkälainen se auto niin todellisuudessa se väri on ja näin. Kaa kurkkaa. Mutta tää video rupes olemaan aika lailla siinä. Ja mä kiitän, että katsoit tänkin videon. Ja me palataan taas ensi videolla. Ja se on tältä erää. Moikkaa.